Moro, tän Arthur Watson. Split second. Saalista ja vuorelta. Tuossa se kaksi. Jokon budjetti oli noin 7 miljoonaa dollaria, sanoo Wikipedia. Alkoi tässä box office 4,5 miljoonaa. Tämä oli siis floppi tämä elokuva. Ja voisin epäillä, että yksi suurimmista syistä varmaan on ollut tietenkin aikakausi, milloin tämä on tullut ulos. Nimittäin tämä tuli ulos Yhdysvalloissa, jos mä muistan oikein, niin siinä toukokuun alkupuolella. Suomesta tämä elokuva tuli ulos 25. päivä 12. 92. Kyllä joo, ehkä tämä tuli siis jouluaaton jälkeen. Jep. Kyllä. Joulupäivänä joo, kyllä. Suurin epäilys, minkä takia tämä elokuva floppasi Yhdysvalloissa. Veikkaisin kuitenkin sitä, että tätä ei varmaan edes mainostettu TV:ssä millään lailla. Edes pientä traileria laitettu. Tää saatika varmaan sanoi hirveästi radiomainontaa ollenkaan. Tätä ei varmaan mainostettu missään bussipysäkeillä kenties. Laitettu mitään niinku julisteita sinne, niinku yleensä on aina tehty. Et varmaan se on ollut se suurin syy, että mainonta on ollut liian vähän rahaa nähtävästi. Että kaikki resurssit on lisätty tähän elokuvaan, joo. Mennään sitten juoneen, ja muuten ennen kuin mä aloitan puhumaan tästä juonesta, niin tästä muuten tulee jonkun verran paljastuksia tästä elokuvasta. Ja jos et halua kuulla näitä paljastuksia, niin klikkaa vielä nyt pois, kun mä olisin kolmeen. 1, 2 ja 3, ja sitten mennään juonta kohti. Vuoden 2008 Lontoota ovat viikkokausia vaivanneet ankarat rankasateet ja niiden aiheuttamat tulvat. Lisäksi kaupungissa riehuu salaperäinen ihmissyöjä muraaja, joka repii sydämen irti ureltaan. Kukaan ei ole koskaan edes nähnyt sitä, eivätkä poliisit ehdi koskaan ajoissa paikalle. Kova tänne poliisi Harliston aikoo kuitenkin löytää peron, sillä hän uskoo kyseessä olevan sama muraaja, joka tappoi hänen partnerillaan. Eikä työkaverin vuosia aikaisemmin, joo. Kyllä. Ja se on, itse asiassa nyt tulee paljastus, se on sama murhaaja, kyllä. Sama murhaaja, kyllä, ja se ei ole ihminen todellakaan. Se on itse asiassa, mä en tiedä, miksi sitä voisi sanoa. Että se on joku peto se sen tää on, se ei ole ihminen, että se on niinku näitä ihme, niinku siis DNA-mutaatioita, sanotaan näin, että se on hyvin iso kokonaan, että se on hyvin pitkä, joo, kyllä. Että yli 2 metriä, se mä voin sanoa, joo, kyllä. Mutta hyvin pitkä. Nopee, sillä on kynnet, erittäin terävät. Kynnet, jotka pystyy leikkaamaan metallia, joo. Niin mitä se huomaa siinä elokuvan loppupuolella, kun se leikkaa kynsillään rikkoutuneen metron kattoon. Ne kynnet menee sen katosta läpi hienosti eteenpäin. Se on, joo. Ne on niin kuin metalli. Se on vähän niin kuin tavallaan Freddy Krueger. Joo. Örkki Freddy Krueger, voi sanoa näin. Joo, kyllä. Ja silloin mittavat torahampaat. Että se antaisi kyllä hyvän haasteen kyllä alienille, voisi sanoa näin, mutta kumpi voittaisi kaksinkamppailu, alien vai tämä? Kumman puolesta löysit rahaveto? Joo, joo, paha sano. Elokuvan roolissa on siis päänäyttelijä Rutger Hauer, Harley Stone, Kim Cattrallista, Michelle ja Michelle on itseasiassa Harley Stonen ex-työkaverin Fosterin vaimo kautta tyttöystävä jompikumpi. Se on mulla vähän niin kuin hämärä peitos vieläkin. Ja sillä Michellelle ja Harley Stonelle tulee jonkinlainen niin kuin romanssi tässä elokuvassa, joo. Alistair Duncan on tämä Dick Durkin, joka on siis tämä Harley Stonen uusi työkaveri, joka rupeaa jahtaa Harleyn kanssa sitä yrkkiä tässä elokuvassa nopea ajasta takaa. Michael J. Pollard on Ratcatcher, joka rotan pyydystäjä tässä elokuvassa. Se vilataan elokuvan loppuhetkellä, joo. Sitten elokuvassa on myös mukana Pete Postlewaite, joka esittää Paulsenia. Paulsen on itse asiassa tuo
poliisivoimissa työskentelevä poliisi, joka vihaa työskennellä Harlin kanssa, koska se pitää hallita suurimpana syypänä siinä, kun sen Paulsenin paras ystävä, joka oli myös Harlin paras ystävä, joka oli myös Harlin työkaveri, siis tämä Foster, niin kuoli. Se pitää niin kuin Harlia niin kuin syypänä siinä, että Harli ei tehnyt mitään. Kun ei se pystynyt tekemään mitään, kun se on huomannut sitä murhaajaa ollenkaan. Kun se murhaaja tappoi sen työkaverin, niin se ei kenen näkee sitä kunnolla. Mutta vasta elokuun lopussa sitten Harli pääsee kostaa sille murhaajalle, mitä se teki sen ystävälle kautta työkaverille. Joo. Tästä harrastusta tulee vähän niin saman tyylinen, mitä mun edellinen harrastus oli. Mä en ihmettele, mihin se on häipynyt mun kanavalta. Tää helvettiä. Mä olin varma, kun mä rupin valita, mikä tulee olemaan seuraamaan jotain harrastuloimaa. Kai se on sitä varmaan tämä elokuva, eikä saalistaja. Eikä split second. Mutta mä rupin ihmettele, ei hetken, eikö mä tee nyt tän harrastulun ajat sitten jo. Mitä helvettiä, missä se on? Kun sitä näy mun kirjastossa YouTube-kanavalla, mitä hemmettiä, kun se on kaikki ne arvostelut, mitkä mä oon tehnyt. Ei näy ollenkaan. Tää helvettiä, onks mä ollut se tyymä, mä oon poistanut sen. Käyvittänyt kokonaan, voi olla kenties. Tai sit mä oon ottanut lisää sen sinne kirjastoon, että se on siellä jossain piilossa varmaan. Että älkää sitten ihmetellä, jos siellä saattaa tulla se toinen samanlainen vastaan, mutta en ole löytänyt. Ei ole järjestelua aikaa etsiä. Et mä kävin kirjaston läpi ja niin edelleen poispäin, sitä ei ollut siellä. Jotenkin mä päätin, että mä tein tämän uudestaan. Ja tää elokuva on itse asiassa saman tyylinen elokuva, joka tehtiin siinä suurin piirtein 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa, jota tähditti itse asiassa näyttelijä Lou Diamond Phillips. Ja Lou Diamond Phillipsin elokuva oli siis tämä, First Power. Ja tää on itse asiassa identiteettinen tälle elokuvalle. Joo. Tässä elokuvassa Lou Diamond Phillips jahtaa siis itse saatanaa. Joo, kyllä, eikä paholaista. Ainakin näin mä oon ymmärtänyt, se on itse saatana toi, joka tulee maan päälle ja rupeaa lahtaa ihmisiä. Mutta tässä elokuvassa se toi murhaaja, eikä toi saatana, se ei syö niitä, ei ihmisen sydämiä, ei todellakaan. Mutta siis ihan sama elokuva, joo, kyllä, täydellinen kopio, joo, paitsi tässä elokuvassa. Miten sä voit selittää sitä paholaista eikä sitä otusta tässä elokuvassa nyt millään? Niin. Että tämä on niinku elokuvan niinku siis ohjaajan Tony Maylenin ja elokuvan tuottajan sitten oman näkemyksensä, minkälainen saatana näköjään on tässä elokuvassa nähtävästi. Mulle tuli vähän niinku sellaisia kuvioita, niinku, että toi hirviö olisi ollut niinku tavallaan niinku Venom, siis tämä Venom siis Spider-Man saakasta, joo. Kun se vähän niin kuin muistutti tavallaan kasvonpiirteiltä vähän niin kuin Venomia, joo. Kyllä, se olisi voinut jopa ollakin, mutta ei, tämä oli niin kuin siis elokuvan ohjaaja kautta tuottajan näkökulma. Minkälainen on paholainen tässä elokuvassa, joo. Ja itse se paholainen nimittäin ajaa niin kuin asiansa siinä sillä, että se selittää sen toi Dick Durbin selittää sen poliisipäällikölle, että se poliisipäällikkö sanoo, että ymmärsikö mä oikein? Se syö niiden sydämiä sen takia, jotta se voi viedä niiden sydämiä, siis noi sielut helvettiin. Se Dirk sanoo, no suurin piirtein joo. Siis se on hyvä, kun se poliisipäällikkö sanoo siitä, tai se pomo sanoo itse asiassa, että mitä te haluatte mä teen? Te etsintäkuulutuksen kaverista, joka käytetään nimitystä saatana, mutta tiedetään nimellä Luciferi. Se oli huvittava heitto, joo kyllä. Mä aina naurin sille kohtaukselle, että se on jo, että se on huvittavia niin kuin pieniä komediallisia kohtauksia, niin kuin ehdottomasti joo. Mahtava kohtaus. Eikä siellä ole niin kuin, tavallaan saatana, niin kuin toi yrkki tässä elokuvassa. Mutta se ei nyt ei ole ihan se Luciferi, joka Arnoldi kohtaa End of Days elokuvassa joo. Ja se ei ole niin kuin sama Luciferi tavalla, mikä tässä elokuvassa on. Nimittäin tässä elokuvassa, tai tässä nyt ei periaan sanotaan, että onko toi murhaaja Luciferi, tai itse saatana. Tää lukee, how do you stop a killer with immortal powers? Lukee takakannassa, kyllä. Miten sä pystyt voittamaan murhaajalla? Tuommoisia niinku
Immortal powers, joo, kyllä. Voittamattomia voimia. Sleek and spectacular lukee täällä. Hollywood Reporter kirjoittaa. Tää on siis loistava elokuva kylläkin, joo, ehdottomasti. Yksi mun suosikkeja. Ja mä pitkään ajattelin sen sitä, tuuko mä koskaan ikinä löytää tätä elokuvaa niinku DVD:lle. Että mä joudun hakemaan tuon oma kopioni Australiasta saakka. Mutta viimeistä viimein mä sain sen elokuvan itselleni, niin joo, kyllä. Että tää kesti tulla pitkän aikaa Australiasta, kyllä joo. Mutta täysin leikkaamaton versio, kyllä. Tää myös saisi Blu-raylekin joo, kun lähtis hakemaan tuolta Amazonista, mutta mä ajattelin, että mä tyydyn tähän DVD, joo. Ei mun tarvitse kaikki omistaa Blu-rayna sentään. Mutta tämäkin löytyy vielä DVD:lle, tämä Split Second, eikä saalista löytyy DVD:lle myös. Kuten myös VHS-kasetilla, mutta mä kehotan, että älkää hommako VHS-versio, koska se on erittäin paljon leikattu täällä Suomessa. Että perinpohjaisesti pilattu versio, voisi sanoa näin, koska mulla oli aikanaan tämä myös VHS-kasetilla, joo, kyllä. Okei, täällä lukee siis The First Power lukee, että Satan has created a perfect cure. One who cannot be stopped, be warned. Lukee tuossa alhaalla. Kyllä. Saatan olla täydellisen murhaa, jota ei voi pysty pysäyttämään millään. Kyllä. Se voi olla kuka tahansa tässä elokuvassa, joo, kyllä. Että jos mä muistan oikein, niin tässä elokuvassa toi oli tavallinen ihminen, joka on sarjamurhaaja. Sitten telotetaan, muistaakseni, oliko se kaasukammiossa vai oliko se, telotettiin tuolla, sähkötuolissa, kun nyt oli. Se oli jompikumpi, ja se kuolee, ja sitten tulee takaisin, murhaa ihmisiä uudestaan, ja se rupeaa kiusaa tuolla Ludanon Philipsin ja sitten tämän poliisiin, ja sitten se poliisi yrittää pysäyttää tämän vastustajan sit lopullisesti joo, ja elokuvan lopussa se pystyy sit siihen sit tottakai joo. Mut tossa on aika paljon niinku siis kauhua, mut siinä on myös toimintaakin joo, mut se on kauhua vähän enemmän. Mut taas tässä elokuvassa, tässä on niinku enemmän toimintaa kuin taas kauhua. Tämä on siis science fiction toimintakauhuelokuva tämä elokuva joo. Mutta tämä on siis kopio periaatteessa tästä elokuvasta joo, kyllä. Silakkakopio, nimittäin tämän elokuvan ensimmäinen työnimi, kun tätä elokuvaa niin kun ruvettiin ideoimaan käsikirjoitusta, varsinkin niin työnimi oli Pentagram. Sama nimi kuin tällä elokuvalla, ja tämän elokuvan nimi oli Pentagram Suomessa. VHS-kasetilla, joo kyllä, ei ollut nimittäin First Power, vaan se oli Pentagram, kyllä. Ja mulla oli muutaman kerran se, nimittäin se vanha VHS-versio, mä muistan sen kansikuvan tuosta First Powerista, kun se luki Pentagram ja Ludan Philips asiakas kannekuvassa tällainen. Niin mä muistan sen todella hyvin, kyllä, mä tykkäsin sitä VHS-kansikuvasta, se oli aivan loistava. Se VHS-kansikuva olisi pitänyt tuoda tähän elokuvaan, tai tähän DVD-kanteen ehdottomasti, se olisi ollut paljon parempi, joo. Mä veikkaisin varmaan taitaa saadakin kenties jostain, jos menee hakemaan jostain Espanjasta kenties, mutta englanninkielinen versio kyllä osaa kansikuvaversio olla ehdottomasti joo. Mutta siis Split Second on niinku siis kopio tuosta elokuvasta. Nähtävästi tämä on tannut niitä hetkiä, kun on ajateltu, niinku, että pitää tehdä jostain vanhasta elokuvasta, joka ei koskaan aikaisemmin onnistunut tehdä uusi versio ja kokeilla uudestaan samaa tilannetta. Mutta tuo uusinta tilanne ei näköjään tuottanut tulosta siitä ollenkaan. Nimittäin tämä on siis floppi, joka on hito sääli homma. Siitä ruvetaan katsomaan mun suosikohtausta. No mä itse tykkään koko elokuvasta, siis Split Secondista. Se on alusta saakka elokuva purkaa on loista. Mutta avallisen sen poliisiasema kohtauksen, missä ne juoksee saman tien sinne ruumishuoneelle, kun siellä on ruumishuone samassa rakennussa, missä on poliisiasema. Ja tää Harry epäilee sen murhaaja tulee sinne ruumishuoneelle hakee erään ruumiin, koska se ei ole vienyt siltä sydäntä. Niin. Ja se Dick juoksee sen Harlin kanssa sinne sitä. Dick näkee ensimmäisen kerran sen murhaaja, kuinka hemmetin ison kokoinen se on, ja se juoksee hyvin nopeasti. Ja se Dick niin pelästyy sitten oikein kunnallisena, että
meaning bigger guns, me tarvitaan isoja aseita. Niin se on hyvä, kun Dick sekoo sitten tilanteen näkee, sen jälkeen, kun näkee sen hirviön, se sekoo sitten saman tien. Että sitten tulee perästä vähän niin kuin samalla kuin Haalista tuli. Koko ajan niin kuin on edge, eikä kideenä koko aika, joo. Mutta se on mun suosikko tässä kylläkin joukossa. Se on hyvin tehty se kohtaus kyllä ehdottomasti. Aivan hyvin. Elokuvan on ohjannut ohjaaja Tony Meilen, ja Meilen on aikaisemmin ohjannut yhden mun suosikki kauhuelokuvasta, nimittäin The Burning Kostoliekki vuodelta 1980. Tämä taisi olla muistaakseni sen nimellä suomessa Kostoliekki. No, ja sama mulle, mutta aivan loistavan elokuvan ohjas Tony Meilen, ja mä en muista mitä muita elokuvia Meilen on ohjannut, mutta suurin piirtein siinä 80-luvun lopulla se hyppäsi sitten tämän elokuvan ohjaajaksi sitten. Ja se tapahtui itse asiassa siinä sillä tavalla, että tämä käsikirjoitus piti olla lähes identiteettinen tälle elokuvalle, joo kyllä. Ja sen takia Meilen innostui tuosta ohjaajan työstä tuon Split Second-elokuvaan, koska se olisi periaatteessa ohjannut niin kuin täydellisen kopion First Power-elokuvasta, mutta loppujen lopuksi meillä nähti pois elokuvan ohjaajan paikalta sitten loppuhetkillä, nimittäin se näköjään ahdistui ja se sitten päätti, että pistää pillipussiin, ja elokuvan sitten yksi tuottajista Ian Sharp, kun se nyt oli, niin se ohjasi sitten muutamia pieniä kohtauksia tämä elokuva, kuten myös elokuvan loppukohtauksen, jos ymmärsin oikein. Sitä lukesi se Meilen kohdalla täällä elokuvan riviasuspuolella IMDb-sivulta lukee, että Meilen couldn't finish the movie due to all the stress he went through the production. Kyllä. Ja kaikki stressi, mikä sille tuli tuotantovaiheessa, niin se ei pystynyt sitten ohjaa elokuvan loppuun jo. Että Ian Sharp sitten ohjasi muutaman pienen lyhyen kohtauksen, kuten myös elokuvan loppukohtauksen jo. Mutta silti Ian Sharp ei saanut nimeensä lopulliseen versioon ollenkaan, mutta se on saanut maininnan sen siitä, että nyt ainakin IMDb-sivuilta on saanut maininnan sellainen, että se on ohjannut elokuvan loppuun sen, että elokuva on saanut niin kuin päätöksensä jo. Ja kuka teki tuon hirviön tähän elokuvaan, niin mä en muistanut, että oliko se tämä kaveri jo. Näettävissä, kun tää lukee, että Future Film Director Stephen Norrington was the Creation Effects Designer, the Visual Effects Supervisor. Eikä se itse asiassa loi ton hirviön tähän elokuvan, siis Stephen Norrington, joka nimi tuli tutuksi vasta vuonna 1998 Blade-elokuvasta, joka se meni ohjaamaan. Muutamia kohtauksia tästä elokuvasta on kylläkin jo otettu pois, mutta tähän oli jätetty itse asiassa yksi kohtaus, ekstra kohtaus, nimittäin kun starttaa tämä elokuva, niin ennen kuin sitä starttaa elokuva, niin siellä tulee pieni ekstra kohtaus niin kuin japanilaisesta VHS-versiosta, niin missä Harley tapaa Dick Durkinin vaimon, kun se menee käymään Dickin kanssa, Dickin kotonaan kylässä. Ja se pääsee niin kuin keskustelemaan Dick Durkinin vaimon kanssa. Se on niin kuin yksi kohtauksista, joka oli onnistuttu sitä VHS-versiosta tuomaan tuon Blu-ray-version jo pieneksi ekstra kohtaukseksi. Joo. Ei mua kyllä onneksi häirinnyt se, että se on se japanin tekstitys oli siinä elokuvassa, mutta pääasiassa se on englanninkielinen näin. Eikä joo, se on puhuttu englanniksi, se oli pääasia. Että jos olisi japaniksi, niin ei sitä joku Erki katsellut saamen. En minäkään olisi katsonut sitä saamen, jos olisi japaniksi ollut puhuttu, mutta luojan kiitos oli englanninkielinen äänin näyttely, ei ollut japaniksi luojan kiitos sentään. Muut kohtaukset, mikä oli jätetty elokuvasta pois, niin mistä on harmaata aavistusta, mitä ne olisi voinut olla. Mutta tuo, mistä mä äsken puhuin, niin se on sentään tässä Blu-rayissa mukana, joo. Kyllä. Ja itse asiassa Gary Scott Thompson, joka kirjoitti tämän elokuvan, niin teki tuon käsin, niin se itse asiassa kirjoitti tämän elokuvan Harrison Fordia ajatellen, koska se halusi Harrison Fordin näyttelyn päätä tässä elokuvassa. Mutta kun se sai tietää, Harrison Ford ei tullut tämän elokuvan, mutta elokuvan tuli päätään Rutger Hauer. Thompson oli hyvin tyytyväinen, kuka napattiin päätääräksi. Se oli erittäin tyytyväinen, joo.
kohtaus, jossa tota, niin, Alistair Duncanin haamo Dick Durkin ja Rutger Haurin haamo Harley Stone, niin ne juttelee tota, noin, nimistänsä. Kun se huomaa, kun Harley Stone, Stone kysyy Dick Durkin, että mitä mieltä sä oot omasta nimestä Dick? Niin Dick rupeaa nauraamaan sitten saman tien. Niin se tapahtui ihan vahingossa. Nimittäin tota, tapahtui sen sillä lailla, koska Rutger Hauer oli ihan pokkana, kun se esitti tuon kysymyksen kamera edessä. Että mitäs mieltä sä oot omasta nimestä Dick? Niin, Alistair Duncan rupesi nauraa saman tien. Niin se elokuvan ohje päätti, että toi kohtaus täytyy jättää elokuvaa ehdottomasti joo. Sillä tavalla tuo kohtaus tapahtui. Tämä myös kerrotaan, että ohjaaja David Fincher varasti tästä elokuvasta ideoita omaa elokuvansa, joka oli itse asiassa 7. Joo. Ilmasto. Sitten production designs. Ja sitten maisemakuvauksia se varasti tästä elokuvasta omaa elokuvansa, joo. Joo, aikamoista, että David Fincher on saanut tästä elokuvasta ideat 7-elokuvansa, joo. No mikäs siinä? Tulee sitten mun tähtiarvio. Mun täytyy heittää sitä 5 tähteä. On loistava. Science fiction toimintakauhu elokuva kyllä ehdottomasti, joo. Tää kannattaa katsoa nyt. Tämä on yksi Rutger Hauerin parhaimpia elokuvia. Mä voisin sanoa, että tää tulee listalla siellä kärkipäässä, nimittäin ensimmäiseksi paras on totta kai The Hitcher, Liftari. Sitten tulee tämä, joo. Ehkä kolmantena varmaan tulee sitten The Sokea Raipo kenties, koska se on yksi loistavimmista Rutger Hauerin elokuvista ehdottomasti, joo. Varsinkin Rutger Hauer ja varastaa elokuvan lopussa joo, kun se taistelee sen miekkansa kanssa, pistää niitä rosvoja ruumiiksi, joo, totta kai. Varsinkin tämä loppu niin kuin siis siinä Sokea Raivossa, jossa toi Rutger Hauerin haamo. Ei sen sukunimi ollut kuin Randall, eikö se ollut kuin Nick Randall muistaakseni, mä muistan oikein. Aivan naurettava temparu meidän Sokea Raivo. Se on silmitön raivo. Oma hata mun kanssa, niin no joo, ei sitä aina voi muistaa kaikkea. Joo siis Rutger Hauerin haamon nimi oli siis Nick Parker, ei Nick Randall. No joo. Niin kuin se taisteli sen elokuvan lopussa Shokusugia vastaan, joo, miekalla. Se oli muistakseni sellainen, että se oli Shokusugin niin ainoa kohtaus tässä ollaan elokuvassa, jos mä muistan oikein. Siitä on kyllä vuosia aikaa, kun mä olen viimeksi nähnyt sen elokuvan, mutta se on yksi Rutger Hauerin parempia elokuvia, Sokea Raivo, joo. Eikä mikään hemmetin silmitön raivo, siis justus. Tässä sen huomaa aina, en voi muistaa kaikkia heti. Varsinkin jos ne tulee täältä näin, pelkästään muistista vaan. Että joskus voi muistaa väärin, joskus voi muistaa oikein joo, mutta näin välillä käy joo. Mutta tässä oli mun arstolla elokuvasta siis Split Second Saalista. Ja nähdään sitten jälleen ensi maanantaina uuden arstolla vuorossa. Mulla on onneksi muutama päivä aikaa miettiä mikä se on, mutta te voitte myös vaikuttaa siihen laittamalla toivomuksia. Kirjoittaa tuonne alas, joo, että jos te haluatte kuulla jonkun arvostelun uudestaan kenties, mutta nähdään sitten ensi maanantaina viimeistään, joo, moro.